No se on jausande! Me tultiin Pohjois-Haikaparkille skeittää Juhonkaan. Ja voi vinde, tää on kyllä kiva parkki. Asis semmonen niinku parkki, että on ollut täällä vaikka kuinka pitkään. Mä muistan, että mä oon joskus ala-asteella käynyt täällä skeittaamassa. Oli junan tultu Martsarista tänne Pohjois-Haikan asemalle ja sitten kävelty tänne. Ja oltu silleen, että onko se edes tää se koko parkki. Ja sit se oli täällä. Siis täällä oli ennen semmonen rinoparkki, mut nyt tää on saanut tämmösen betonipäivityksen tääkin parkki pari vuotta sitten. Ja nyt tää on ihan super magee. Tää on niinku super rento tämmönen pikku street plaza parkki, missä on pari hyvää kaarta. Muutamia kurbeja. Tommonen ihan sikamagee tota... Oho, nyt tää tulee Juho. Siis tässä parkissa on ihan sikamagee tommonen Barcelona-tyylinen ditsi. Ihan super hauska. Musta niinku Barcelonassa on viimeksi keitannut tollaista. Ja sit täällä on hyvä manupädi. Muutama hyvä kurbi, niin kuin sanoin. Sika hyvä släpikurbi. Tää päätykaari on ihan super hyvä. Tämmönen just sopivan kokoinen, ei liian pieni, ei liian iso. Ja sit tänne on jätetty isompi tommonen rinokaari tuota vauhtiottoa tuota pyristä varten. Ja siis tää on tämmönen tosi pelkistetty ja tosi toimiva parkki. Lähdetään katsoa, mitä saadaan tänään aikaa tänne. Se on Jausa. Moi moi. Mitä jätkä? Ihan jees. Kiva, että kutsuit tänne. Sulla on sikamakea paita. Kiitos. Listen to death penal. Pistetään linkki alle. Kiitos. Spotifyhin. Oliko se joku hei mielessä saman tien? Sä olit asentanut ton pollia tonne slapiin vasta. Niin, tai se ei oo slapi, manupädi. Sori, mä puhun mitä sattuu. Joo. Mut tota, mä ajattelin, että jos sä vetäisit joku vollie, nous manu lähtisikö? Nous manu. En oo nähnyt sellaista nimittäin. Harvinaisempi. Se olisi kova, voisi testaa kyllä. Joo. Kyllä se saleen meni. Joo. Otetaan Volli ja Manu teka ja sitten tyypätään nostamaan. Okei, okay. Tehdään. No. Ei mennyt ekal. Ai, togal. Toi oli hyvä. Joo. Mitäs se nousi, Manu? Se jää sulle. Kato tätä nousi. Kato, ei mun jalka mahu tähän nousi. Pitäisikö mun tässä vollias läpimistä? Kokeiletko sä kuitenkin nousi, Manu? En mä. Mä ajattelin, että mä voisin mennä vahaa ton kaaren, että sais pari teilsua. Rad Mikeille terkkuu. Me ollaan saatu kuulla siitä minirampin vahaamisesta muutaman kerran Juholta Radarilta. Hashtag vahajengi. No vedän nousi, Manu. Joo. Kuitenkin mennä tuota kartskeittaa seuraavaksi. Voidaan me siitä. Joo. Sulta piti ottaa se fronttiblantti tonne kaareen. Sais kyllä niinku... Se on Haakan parkin Juho-haaste. Niin. No mä kuulin, että yks mun kaveri on tehnyt sen jo aikaisemmin. Ai jännitti. Joo, onhan toi pelottava kapistus. Mä oon fileissä, mutta se on kyllä totta, että siinä on aika kapea se alue, mihin se grindi asuu. Sieltä se olisi sellainen hyllyn tasassa toi. En mä tiedä. Ei, kun tää on, kato, se on se juttu just, että tää on samanlainen kuin Barcelonassa. Se no, spotti. Siellä en oo koskaan käynyt. Sitten tää on. Uusi juttu. Mut siis Barcelonassa on just tämmönen samanlainen. Ja se tää on tehty sen mukaan just. Ja. Mä kokeilen kans tuon Faivoa. Noni. Tää on hyvin, kun se on niin ollut kohta, mikä osuu siihen. Tää on vähän silleen, että joutuu ehkä hetken hinkkaa. Jos tekis se backside blunti ja ottais... Backside blunti slide, niin.
Aika kova. Se olisi siisti. No tyyppää muutama. Mennään vähän roskia pois. Tämän takia tää nousee. Niin, tämän takia sulla se. Sika hyvä. Niin. Kiitos. Siellähän se olisi. No tuli sit jonkinnäköinen pluntti. Aika kova oli. Pelottava kapusta. Hei, mitä sä sanoit, sä vedät sen läpi? Sais boardista hurrikaania boardiin ja siitä vielä fiblaa. Katsotaan. Katsotaan, mitäs menis. Ais aika kova. Tänne linjalle pystyt ihanasti pistää. Ihanasti sotaan. Sieltä tuli vaikka mitä. Mut ei tullu nauhalle, kun taas lopputila. Otetaan uudestaan. Ei se nouse. Ei! Kaikki ekalla. Mut hei, mitä hei? Tänään joutui jättää sen alkuperäisen suunnitelmaan ja vaihtaa sen tollaseen sotalakomboon. Haluatko vetää vielä kerran? Mä koitan tota laittaa vähän paremman kuvakulma. Yes. Muuta. Siis nää auttaa aina. Mä oon skeetannut näitä joskus ala-asteella. Et se oli kiva, että vaikka tää uusittiin tää parkki, niin nää jätti nää kurbit tänne kuitenkin. Ne on aika legei meidän kaveriporukassa. Ei tullu ihan niin kovaa settiä kuin olisin toipunut, mutta ihan hauskaa. Tehdään sitten slide vielä. Se on sulla hyvä. Vedäänkö vielä parma? Vedän vielä yhden. Kiitti Juha. Ihan sikakin vaalisessa ajat. Kiitos hei. Oli tosi nastaa. Otetaan taas myöhemmin lisää. Tai se on pakko. No niin, seuraava. Jeez! Juha halusi ottaa vielä yhden. Ihan käsistä. Missä mut vielä toit? Sun meidän pahoista. Eli Löfähän tuotti tällaisia paperinukkeja tänne. Siinä on peruna. Tää kuuluu tänne. Pistettiin just perunaa maahan.
Ai siellä on myllät. No niin, siihen tulee sitten perunaa. Löfän siunaamana. Kaveriksi kyllä. Aivan, kyllä. Eli mitä tässä tapahtuu? Mä jatkoin tuota sun tuota sipulisiksakkiä. Tästä tulee hieno. Oot hienosti istuttanut noin. Niin mukavaa, että ei päästykään vieläkään lähteä. Laitetaan sipulit multaan ja katsotaan sitten taas.